Mä täällä muista takkar parkkua tahkaat. Mä kalkkaan kotti, että joo. Kuokten blokkaa olumakkaan kotti ja granaatten. Tumeen talaa. Joo, mä olisin silläkin, mä hymmällisin. Joo, mä akkaan kuokten blokkaa olumakkaan kotti ja granaatten. Mä toimin tauollekin tahkaat. Tulla både kärkä tinja niirti. Tal, hei lipi. Miniska mieltä lee. Granaatti. Granaatti. Täällä. Räjähtävä. Räjähtävä. Missä tämä se on aivan hyvä paikka. Räjähtävä paikka. Katsomaan nyt. No, kavainen. Patkätti kun mä striimin, musta sulla on vihtaat suhteen kähti. Helsinki Sanomat Salla, mä virran Lapin kansa. Tahka reportaase mun. Tässä on yksi pikkupoika, Lapin poika Kautokeinossa. Se on aivan hyvä streameri. Sutta kun pitää tää se suppressori. Mihin täällä vittu, miten me tiskata niin. Vaimennin. Vaimennin. Voi tulen, oli hyvin valitettava, että en varustanut. Otta vähän. Voi tulen, oli hyvin valitettava. Voi tulen, oli hyvin valitettava, että on varustanut lisensoitua aseni äänenvaimentimella. Jaaka Vaine helpi apot. Alta rinkeete Helsinki Sanomat ja Lapin kanssa. Voin katsoa lassista. Saata man aika. Tappa lepakosti. Kalle muist päähtään, aktiivi. Täällä on holkku päältä homma.
Tää mikä hakta. Aika lappuvat sen tähän. Tiedä se. So, what do we have here? Tää mikä joo. Aika. Alma Pro Gamer, morgon lehkä. Mä tuulun tästä pissaa. Tuosta inte andra dinka. Tässä me valtaan kodait. Siellä on muassa. Koftista lepää. Yeah. Kotta meillä koktaloma. Yes. Miellä suomakin liikoo kaulkspessa. Kun te lamppan nalta, että mä pesan taajakolks. Mitä viehkä nukuhkaista. No niin. No nyt. Tämä on kyllä Alma Pro Gamer. Kotta njäljeloma. Vilken meininki. Mä oon pauhkana sen kotti olemme. Inkä vissiin. Vitsa henkilöskillinen vainit. Mies saddaan. Ja minä ja ruokina joo. Kosta lee. Svenska till. Niin. Dulen, det var väldigt olyckligt att jag inte utrustade min licensierade pistol med en ljuddämpare. Ja sinun finnaruokella väl. Dulen. Mä olen laktikullakka nelohka. Dulen, det var väldigt olyckligt att jag inte utrustade. Ja kaljaan. Kan tää plolmus. Tuulen kuin tää ei vanna raahpoikin.
Mä tein vielä granaatteet, eikö meitä? Kohti musta oli mikullu. Mä kan spela Splinter Cell ja jäädä till Joker. Det är tämän. Makkar vissalta slei. Siellä mä näin tiennoksikä. Tiedätkö, mä tulee. So, what do we have here? Нашли часов. Вот хуй! Tieppala. Ajaa. Kotteko mä olemme granaattein? Yes! Kauhtia. Mun sieski tietää tällä kauhtia. No teka. Pistuulla tossa, ja mi tuolla? Kuokti pistuulla. Täällä kala, jako syyllä. Oi. No joo. Tiesi valla arvoa. Saavumismaalla pitäisi onko hekki. Jes, tiesi suova. Tää merkkaa, että mun pitäisi taas olks. Täältä tolla. Tää näävärtin liikaa ollut, mä hei päätsemään. Ja tämä kan kähtsä läkä tuohta taas oli arvo. I'm a millionaire. Tyylen poikkari. Päiväni pidä verronummeri. Ottal. Kallalle tälle tietänummera ja akta kokta 3 4 vihta kuhta tietä. No kuka impia ofta nummeri lunnan. Tämä maksan olla wow tietän. Helkärä. Mutta Max, joku on jo, että mä oonko woutaa, että vain saamme kun blokkit, jotka pizza tinkkaa. Tai vaikka blokkit maussa Max, mitä on 4 runnoa. Tai logerunnoa anan se, että 4 runnoa maksaa kovoi pizzat. Ja tässä saamme, jos tappaka woutaa, että vertaan niin Max jätän blokkit maussa. Niin sun pian miljoona, lakaa teille. Lakaa miljoona, ei tiedä miljoona. Kausti lohtia tuohon. No minkä sahti voitu hui halpai. Samaa tihtä halpai voitit. Sen pitää 5 miljoonaa. Teille tietä tuotte tuohon, joo. Miljoona min sahti maaksi tämän hattia.
6 miljoonaa. Det 6, niin. Teille miljoonaa. Mitä 6 miljoonaa hattiin aina vastaako Suomessa? Niin. Det må säga tiini 6 miljoonaa. Ostiko mun Jaa! Miljonääri Piera, se on tässä. Katto, helskatti, tämä on raha. Helskatti, pojat.